Missä Paavo on? Mikä isänvartija minä? Missä se on? Eikö se ukko makaa sohvalla niin kuin aina? Ei se ollut siellä. No sitten on saunalla. Ei se ollut sielläkään. Olisiko se mennyt baariin? Raisaan tapaan. Sitä mä vähän pelkäsinkin. Tässä mulla pitää kiirettä. Vanha mies vie sulta naisen. Tätä on myöhässä. Kele! Mene. Etkä tule kännissä takas!